tämä meidän tyylisuunnan suurmestari, niin edellisessä vaiheessa elämäänsä kirjoitti tällaisen niin kuin Wing Chunin tarinan. Mutta siinä on se ongelma vaan, että sehän on siis legendaa. Tämä laji on kuitenkin lähtöisin näistä Qing-dynastian vastaisten vallankumouksellisten taistelutaidoista, mitä ne halusi käyttää sotilaita vastaan. Niillä ei ollut oikein aseita, keittiöveitsiä löytyy, ja siitä itse asiassa on lähtöisin nämä meidänkin veitset. Miten tämä ero on muista kamppailukautta itsepuolustuslajeista? No lähinnä näistä nyt ehkä Suomessa tutuista, niin aika paljon painotetaan sellaista lähietäisyyttä ja sitten, että haetaan just sitä nimenomaan rentoutta ja pehmeyttä, että meillähän on nämä harjoitukset, joita me tehdään lähietäisyydellä ja sillä periaatteella, että kun mä koitan lyödä, tulee jotain vastaan, niin sen jälkeen se muoma hyökkäys vaan muuttuu sen perusteella, mitä mä tunnen. Että tää on sellainen juttu, mitä me treenataan aika paljon ja se on ehkä se erottavin tekijä. Löytyykö tässäkin laissa jonkinlaista henkistä puolta? Tokihan mikä tahansa, mitä ihminen tekee, niin sillä on jokin vaikutus sen henkiseen hyvinvointiin. Mutta niin kuin, meillä ei ole mitään sellaista kovin kummoista seremoniallisuutta tässä näin, että mä en lähtisi sanomaan, että tähän lajiin liittyy mikään buddhalaisuus, siis sillä tavalla muuta kuin syntyhistoriallisesti. Mm. Että näkyy jossakin liikkeen nimissä, että meillä on esimerkiksi yksi tällainen harjoite, minkä nimi on 3 kumarusta Buddhalle. Mutta se johtuu vaan siitä, että se käden liike näyttää siltä, mitä nämä munkit tekee. Miten paljon se on yksin harjoittelua ja miten paljon se on toisten kanssa? Yksin harjoittelua tehdään, koska yksin on helpompi oppia tietyt asiat. Vähän kuin jos kieltä opettelee, niin aluksi opettelee ehkä ääntämään yksittäisiä sanoja, lauseita. Mutta sitten se keskusteluharjoittelu, että oikeasti käyttää jotain kieltä, niin sehän on se, mihin pyritään aina. Et sama juttu tässäkin. Voidaan sanoa, että meillä on paljon tällaisia tekniikoita, mutta kuitenkin ne kaikki pyörii ihan muutamien tällaisten perusideoiden ympärillä. Niin siinä tulee se oivaltaminen siitä, että ymmärtää sen sisimmän merkityksen niissä liikkeissä. Vuollaan jostain puunkappaleista täydellistä palloa. Eli vaan poistetaan sitä turhaa ja lähestytään sitä täydellistä sisintä, mitä me haetaan siinä. Eli tää on niinku mulle se juttu. Mulla itselläni tässä tullut monenlaisia sivujuttuja, niinku että on lukee Kiinaa ja tutustunut sitten tähän kulttuuriin, niin kaikesta tällaisestahan on omat ilonsa. Mutta siis totta kai, jos haluaa vaan oppia näitä tappelutaitoja, niin sehän on siis tietysti se, mikä tässä myös tulee. Onko tätä muuten ollut jossain leffoissa? Wing Chun-niminen elokuva on. Ai se? Ja sitten tämä Prodigal Son. Mutta sikäli, että mitä nyt missä Wing Chunia näkyy, niin loppujen lopuksi vähän. Kun Wing Chun ei näytä oikein toiselta hienolta, että leffathan on aina leffoja, että niissä tehdään näyttävää. Ikään kuin pannaan tanssiksi se homma. Kun meillä on tämä lyöntitekniikka, niin sehän näyttää tällaiselta näin suunnilleen. Me lyödään hyvin suoraan. Ja me ei käytetä kauheasti kehon kääntöä, kun me tuotetaan voimaa. Me halutaan, että meidän molemmat aseet on itse asiassa samalla etäisyydellä kohteessa koko ajan. Tämä on niin sanottu neutraali asento, mistä me mahdollisimman nopeasti pystytään ottamaan tähän lyöntiin liittyvä Wing Chunille ominainen eteenpäin askel. Ei saa astua varpaille. Olkapäätä ei työnnetä eteenpäin. Ja toinen seikka, mikä liittyy nimenomaan lyömiseen, niin on sellainen, että kun mä lyön, niin mä pysyn tässä, eikä niin, että mulle käy näin. Mm. Kun mä saan mun lantioni oikein asentoon ja on muutenkin hyvin, niin silloin mä pystyn tuottamaan voimaa, mutta myös vastaanottamaan sitä. Eli nimenomaan tällä näin. En mä muista vaan, että mä oon lukenut tahmeat kädet. Mikä se on? Se on vaan harjoitusmenetelmän nimi. Mä haluan aina, että mun kädet on vastustajan käsien tiellä. Mä voin itse lyödä. Suoranlyönnin nimi, niin se mitä se kiinaksi merkitsee, niin on itse asiassa aurinkomerkkilyöntiä. Eli se johtuu siitä, että kun tämä käsi on nimenomaan näin päin, niin se muistuttaa vähän tätä auringon kirjoitusmerkkiä. Vastaavasti tätä sanotaan kiinaksi nelosnyrkiksi, koska se näyttää neloselta. Jes, kiitti Antti, oli mielenkiintoista. Ja kiitos sulle Matti kanssa. Kiitos. Ensi viikon hiessä luvassa sitten hiihtoesten ratsastusta, eli muistakaa katsoa Mikko Ronkaisen seurassa.